Tervetuloa jälleen seuraamme puoleksi tunniksi. Tämä on Kohti uutisia -ohjelma, ajankohtainen viihdeohjelma, jossa tuomme teille aina kaksi mielenkiintoista vierasta. Tänään tavataan kansanedustaja Maria Guzenina Richardson ja näyttelijä Kai Lehtinen. Kai Lehtinen näyttelee pääosaa pian ensi-iltaan tulevassa elokuvassa Havukka Ahon ajattelija. Guzenina Richardson on puolestaan ensimmäisen kauden kansanedustaja ja Espoon kaupungin valtuutettu. Ja hänhän tuli tunnetuksi alun perin ensimmäisenä suomalaisena juontajana kansainvälisellä musiikkikanavalla. Niin, ja tänään puhutaan muun muassa siitä, onko hyötyä poliitikon uralla siitä, että tuntee median jo entuudestaan. Noin 40-vuotias demarinaisten puheenjohtaja kertoo myös siitä, onko millaista on olla nainen eduskunnassa. Olit itse pitkään mediassa ennen siirtymistäsi politiikan pariin. Minkälainen hyppysi oli alalta toiselle? Kyllähän se on selkeä ero työnkuvassa. Siellä median puolellakin sai tehdä niin monenlaisia töitä. Sellainen yleisradiomainen toimittajuus. Mä luulen, että siitä on ollut enemmän apua kuin sitten siitä viihdepuolesta, jota olin tuolla Lontoossa 4 vuotta harjoittamassa. Mutta kaiken kaikkiaanhan se työ, mitä mediassa harjoitetaan, siis jos puhutaan poliittisesta journalismista ja jopa siitä journalismista, jota naisten lehdissä harjoitetaan, vaikka se on hieman pintapuolisempaa usein kuin semmoinen tutkiva, syvemmälle menevä toimituksellinen työ, niin mä uskon, että hyvällä toimittajalla on aina pyrkimyksenä tuoda uusia näkökulmia, näyttää, mitä maailmassa tapahtuu ja sitä kautta olla vaikuttamassa. Et siinä mielessä toimittajan työ ja poliitikon työ on aika lähellä toinen toistaan, eikä mun mielestä turhaa sanota, että media on myöskin yksi valtiomahdeista. Olit toki jo toimittaja-aikanasi myös hieman median kohde, mutta nyt ehkä vieläkin enemmän. Miltä tällainen muutos tuntuu, että nyt seurataan ehkä vielä entistä enemmän, mitä tekee tai mitä sanoo? Eiköhän se ole niin, että poliitikolle on aika tärkeääkin, että ne asiat, joita pyrkii viemään eteenpäin siinä omassa työssään, saa myöskin julkisen huomion. Aika usein se on myös vaikuttamistapa, jos saa sen oman näkökulmansa esille, on mahdollista, että jotkut muut samanmieliset yhtyvät tähän näkemykseen ja sitä kautta saadaan joukkovoimaa aikaan. Että jos poliitikkojen mielipiteet ei koskaan näkyisi missään, niin se poliittinen työ olisi aika onnistunut.